2009 jousit moottoripyörällä kolariin, missä sä menetin sitten jalkani. Ja sitten tuli vuosi 2012, milloin pääsin takaisin lumilaudan päälle ja halusin päästä koettamaan, mihin musta niinku on. Marraskuu 2013, milloin mentiin Landgraafiin Hollantiin, siellä oli maailmankapin avauskisat lumilautakrossissa ja sain vammaluokituksen sieltä ja oli tarkoitus lähteä vaan katsomaan. Että itseni ja kaikki muitakin yllätykset sitten päädyin kolmannelle sijalle ja siinä vaiheessa tuli semmoinen fiilis, että nyt laitetaan all in ja katsotaan. Sellaista ei oikeastaan ole, että joku olisi täysin mahdoton. Joku asia voi tuntua hirveän kaukaiselta, mutta se, että jollain tavalla on aina päässyt siihen maaliin, mikä on ehkä jossain vaiheessa tuntunut tosi mahdottomalta. Hirveän kaukaiselta ja et ei tollaiseen asiaa pysty. Kyllä silti pitää vaan luottaa itseensä ja uskea joka päivä eteenpäin, että kyllä se sieltä jossain vaiheessa aina päämäärä sieltä saavutetaan. Et jos se itse usko itseäsi, niin ei kukaan mukaan voi uskoa. Pitää olla unelmia ja itseluottamusta, niin sillä pääsee tosi pitkälle.